Moi, mun nimi on Ajak. Mä oon Li. Haluatko kertoa vähän itsestäsi? No, mä oon 31-vuotias turkulainen kansanedustaja ja Vasemmistoliiton puheenjohtaja. Ja lähes mun kaikki aika menee siihen. Mutta silloin kun mä en tee siihen liittyviä juttuja, niin sitten mä luen kirjoja ja käyn keikoilla. Minkälaisia kirjoja sä luet? No aika monipuolisesti, aika paljon kaunokirjallisuutta. Niin kuin enimmäkseen kaunokirjallisuutta. Mutta nyt mä luen sellaista poliittista teoriaa käsittelevä kirja, jonka on kirjoittanut sellainen tutkija kuin Chantal Mouffe, joka on kirjoittanut vasemmistolaisesta populismista. Populismi on tietyllä tavalla myös tulevaisuuden johtamista. Vaikka se Niin. aika pitkälle tuomittu. Niin. Eikö se on tosi kiinnostavaa, koska itse asiassa Timo Soini itse, hän on myöskin kirjoittanut, että populismihan ei ole se ei ole politiikan sisältö, vaan se on politiikan tekemisen tapa, se on tyyli. Joka tavallaan pohjautuu sellaisen ajatukseen siitä, että on ikään kuin kansan ja eliitin vastakkainasettelusta. Ja sehän on sellainen, mikä myöskin vasemmisto tunnistaa ja tunnustaa, että on olemassa tavallaan sen kaltainen vastakkainasettelu yhteiskunnassa. Mutta sitten siinä on valtavan suuri ero siinä, että miten oikeistopopulistit, niin ne lähtee määrittelemään sitä kansaa niin tiukasti ja ulos sulkevaksi, että ne tavallaan samanaikaisesti luo vastakkainasettelua kansaan kuuluvien ja heidän mielestään kansaan kuulumattomien ihmisten välille. Kun taas sitten vasemmistolaisittain on ajateltu, että tavallaan se keskeisin tärkeä ristiriita on tavallaan ne kapitalistit ja kansalaiset, eikä niin, että me haluttaisiin tehdä eroja eri heikossa asemassa olevien ihmisten välillä. Cool. Musta se on kiinnostavaa. Se on ihan hyvä kirja. Siisti. Tässä oli vähän aikaa sitten Yle Vaalikone. Joo. Mä täyttelin sitä. Ja siinä kysyttiin poliittista, kuka on sun poliittinen esikuva. Joo. Mä kirjoitin muun muassa sun nimen siihen. Mä oon tosi monta kertaa joudut selittää, että miksi vasemmistoliitto ja miksi ylipäätänsä puoluepolitiikka, vaikka mä oonkin sitoutumaton ehdokas, mutta puoluepolitiikka tässä vaiheessa. Mä oon avannut sitä silleen, että okei, no ensinnäkin sä oot Suomen nuorin puoluepuheenjohtaja, eiks vaan? Sitten mä oon sekannut sun työtä, että miten susta tuli poliitikko ja sit sun haastattelu, mitä sä oot antanut silloin, kun sä olit vasemmiston nuorten puheenjohtaja. Ja sit siitä eteenpäin. Sitten mä oon silleen, wow, että voiko olla niin, että sun ei tarvi olla välttämättä X määrä ikäinen, että sä voit tulla politiikkaan. Ja voiko olla niin, että sä oot nuori ja skarppi ja nainen ja sä rakitat kaikki ja sit jengi on silleen, hei, tää on se henkilö, minkä kanssa me halutaan käydä mieluiten kaljalla kaikista puheenjohtajista. Niin se mua ärsytti ennen kaikkea silloin, kun mä olin vasemmiston nuorten puheenjohtaja. Mä kävin aika monissa sellaisissa tilaisuuksissa, missä tavallaan kutsuttiin nuoria poliitikkoja vai nuorisojärjestön edustajia. Ja sitten musta oli ihan hirveetä nähdä, että miten aikaisin tosi monet omaksui tavallaan sellaisen lähtökohdan, että jotta voin olla uskottava poliitikko, niin mulla pitää olla pikkutakki päällä ja sitten pitää puhua samalla tylsällä tavalla kuin nämä keski-ikäiset miehet, sedät politiikan kentillä. Ja musta se oli musta se oli vaan niin masentava nähdä, koska koko se pointti siinä, että on nuorihan tai se mitä politiikassa tarvitaan on se, että pyritään rikkomaan just näitä normeja ja tavallaan tuomaan esille sitä, että tämähän pitäisi olla by the people, for the people. Että jos me ei voida olla poliittisesti uskottavia silloin, kun me olemme nuoria tai silloin, kun me olemme 30-vuotiaita naisia tai jotain muuta, niin sitten tämä ei ole demokratiaa. Nimenomaan. Joo, ja siis eduskunta on siinä mielessä, että tämähän ei ole mikään läpileikkaus kansasta. No ei todellakaan. Että tää on ylikorostuu tietyt ikäiset, tietyt ammatit ja se, että jengi on enemmän kouluttautuneita kuin mitä muuten, paremmin toimeen tulevia kuin kansalaiset keskimäärin. Ja sit just tää, että esimerkiksi nuoret puuttuu melko lailla. Et kyllä tässä näkyy tavallaan se, että no osittain tietenkin pitää muistaa, että noin 1/3 suomalaisista edelleen ei äänestä, joka olisi äänioikeutettuja, että on tavallaan äänestävän kansan valitsema eduskunta. Ja sitten sen lisäksi valitettavasti, koska meillä on tämä henkilövaalijärjestelmä Suomessa, niin esimerkiksi rahoitus vaikuttaa tosi paljon myöskin ihmisten mahdollisuuksiin tehdä vaalikampanjaa. Se tavallaan vielä vahvistaa sitä
epäoikeudenmukaisuutta. Joo. Mä oon itse asiassa nyt käynyt tosi monessa, se on niin ehkä tämän kampanjan ja ehdokkuuden paras asia, että me ollaan päässyt käymään niin muiden nuorten ehdokkaiden kanssa eri kouluissa puhumassa. Ja tää on se läpileikkaava asia, että niinku, ja se on mihin mennään, niin jengi on silleen, että miksi ei nuori ole A, listoilla, B, eduskunnassa, ja C, miksi he ei saa sitä rahaa, että ne pystyy tekemään sitä niinku kampanjaa, niin kuin kaikki muutkin. Mutta sitten siinä aina jossain vaiheessa kysytään, että miten me nostettaisiin niinku nuoren äänestysaktiivisuutta, jokahan niinku raffisti sanottuna alle 29-vuotiaana on 47, niinku, vai oli se 26 vai milloin, mitäkin katsotaan milloinkin, mutta se on niinku naurettavan vähän, että yli puolet on silleen, että hei, tää ei kosketa mua. Että miten me nostaa sitä nuorten äänestysaktiivisuutta. Ja sitten mä haluan kysyä sulta puoluepuheenjohtajana, että miten te oot niinku kelannut, että mikä on teidän niinku resepti? Koska mehän tarvitaan niinku epätoivoisesti meidän nuoretkin messiin. No me ollaan kyllä siis yritetty silleen, että musta tuntuu, että koko vasemmistoliitossa kaikkialla on kyllä niinku tosi vahvasti tää, että me otetaan nuoret listoille ja myös yritetään niinku tukea ihmisten kamppiksia ja antamaan neuvoja. Ja meillä on just ollut tämmönen, mikä tulee jatkumaan nyt. Me ollaan niinku politiikkakoulutyyppinen juttu myöskin projekti, jossa oli niinku 2 vuotta tavallaan tuettiin tiettyjä nuoria ehdokkaita. Tämä tulee siis jatkumaan vielä, että nyt tää oli niinku ensimmäinen. Tai näitä on ollut vähän pidempäänkin, mutta nyt oli just se niin loppui yksi tämmöinen politiikkakoulujakso, jossa tavallaan niin kuin tuettiin ja koulutetaan ja kerrotaan niin kuin myöskin puolueen toiminnasta. Ja sitten siis vasemmistoliiton ehdokkaista niin kellään ei ole hirveästi rahaa tehdä kampanjaa. Mutta sitten tietenkin musta se, että se mikä puolue pystyy tekemään, niin että antaa näkyvyyttä, varsinkin jos ei ole hirveästi rahaa tehdä kampanjaa. Ja sitten tosi tärkeä pointti on myöskin se, että ei ajatella myöskään niin, että nuoret tekee muille nuorille vaan kampanjaa, vaan nuoret, aivan niin kuin kaikki muutkin ehdokkaat, tekee kaikille kampanjaa. Ja me tarvitaan niin kuin nuorten ehdokkaiden tukiryhmiin myöskin kaiken ikäisiä tyyppejä tavallaan tekemään, että ei ajatella, että nuoret hoitaa nuoret. Esimerkiksi silloin, kun mä pääsin eduskuntaan, niin mä tiedän, että mä sain paljon ääniä myöskin eläkeläisiltä ja niin kuin vanhemmilta tyypeiltä. Cool. Ja sillähän se pitää mennä. Multa kysyttiin itse asiassa eilen tuolla Kulosaaren lukiossa. Joo. Me vedettiin meidän räntit siellä, tai paneeli. Mä haluan kutsua kaikkia poliittista tekstiä räntiksi, mutta paneelissa sinne tuli niinku nuoria niinku tyttöjä, jotka oli silleen, että hei, että minkälaisen vinkin sä annat nuorille naispoliitikoille? Kun mä huomaan, ja mäkin olen huomannut sen, että etenkin niinku tuolta oikealta puolelta nämä niinku nuoret miehet niin yrittää sille aggressiivisesti hiljentää sut. Tai niinku just tekee sitä nimenomaan meille naisehdokkaille, että yrittää aggressiivisesti hiljentää niinku paneeleiden aikana puhumalla päälle tai tahalleen niinku rakentamalla olkiukkoa jostakin sanoista, että sä et sanonut, niin sitten niinku taistella niitä vastaan. Mä sanoin heille, että no, mä oon luonnostani tosi kilpailuhenkinen ja niinku, että semmoinen aggressiivinen väittely, tai ei välttämättä aggressiivinen, mutta semmoinen väittelyn ominaisuudet on mulle tuttuja, koska mä oon tehnyt sitä niin paljon, että mua ei kiinnosta yhtään, että mitä sun housujen välissä on ja kuinka iso äänensä huudat mulle, että me argumentoidaan tää loppuun, että siinä pitää olla tietynlainen itsevarmuus. Mut sit sun näkökulmasta tehnyt tätä kuitenkin jonkun verran pidempää ja sit sulla on niinku enemmän niinku paukkuja pelissä, niin miten sä niinku handlaat tämän tilanteen? Onko sulla tämmöisiä tilanteita? No se vinkki, mitä mä oon sanonut, niin mulla on niitä edelleen. Toi on niinku, että siinä mielessä politiikka aika rumaa voi olla niinku ihan kaikilla tasoilla. Että tässä käytetään tosi paljon sellaisia niinku, aika alkeellisia tavallaan sellaisia niinku hiljentämisen ja vallankäytön tekniikoita, herrustekniikoita. Haluatko vähän sanoa näistä herrustekniikoita, mitä ne on? No ne voi olla hiljentämistä. Se voi olla aika niinku suorasukaista ja aggressiivista, se voi olla naurunalaiseksi tekemistä. Niitäkin löytyy tosi paljon niinku tällaisia, että miten niinku heitetään jotain tavallaan niinku alentuvaa läppää susta tai sun sanomisista tai muuten niinku vaihdetaan katseita. Ja sitten on tämmöinen hiljentämisen strategia, joka on myös tosi yleinen ehkä nuoremmille naisille, eli se, että tavallaan kukaan ei viittaa sun sanomisiin. Jos sä esität kysymyksen jollekin, niin hän ei vastaa, vaan että niinku jatkaa sitä keskustelua muiden kesken. Että nämä on siinä mielessä, että nämä on niin yleisiä yhteiskunnassa, että näihin törmää kaikki niin työpaikalla, koulussa, jossain niin kuin, tavallaan kaikkialla, missä jotain ihmisten välistä kanssakäyntiä. Mutta politiikassa se tehdään vielä niin kuin tapana tehdä politiikkaa, että se on niin osa sitä taistelua. Niin, siis yksi, mitä mä oon tehnyt aika paljon, mitä mä oon sanonut ihmisille, että varsinkin silloin, kun mä aloitin vasemmiston nuorissa, niin mä olin aika epävarma vielä monesti. Ja sitten mä tajusin vasta silloin, että itseluottamus on asia, mitä voi treenata.
Että kun siitä puhutaan edelleen julkisuudessa ihan tosi paljon näin, että se on niin kuin, joku on synnynnäinen jotain ja toiset ei. Ja mulla oli tosi paljon tällaisia harjoituksia silloin Vanon puheenjohtajana, että mä myös päätin, että joka ikiseen tapahtumaan, mihin mä menen, niin mä pidän yhden puheenvuoron kokouksissa. Koska sit kun sä puhut, niin totut puhumiseen ja totut siihen tilan ottamiseen. Ja sitten se niinku hermostuneisuus, mikä siihen liittyy, niin poistuu silloin, kun sä oot muutaman kerran myöskin mokannut, koska se kuuluu asiaan ja se ei ole niin iso juttu sitten enää. Näin, ja sitten tällä tavalla treenaamalla musta oppii sitä tilan haltuun ottamista. Ja sitten nämä herustekniikat on vähän vaikeita, että tavallaan että aina ei ole niin hyviä strategioita, mutta paras, mitä mä tiedän, on se, että sano siinä paneelissa ääneen. Koska silloin sä niin kun, tavallaan teet näkyväksi, että se on call out, että niin sanot yleisölle, että hei, huomasitteko te, mitä hän juuri teki, tai huomaatteko, että hän puhuu päälle koko ajan, että niin et näinhän minä en sanonut, vaan sanon näin, miksi sä vääristelet mun sanomisia. Että se on kuitenkin, ehkä kuitenkin strategioista paras. Että sit jos aina ajattelee, että mun pitää nyt vastata ja olla hyvällä näsäviisalla kommentilla, niin sit helposti menee siihen, että kuitenkaan ei keksi mitään ja sit niin jotenkin on pettynyt itseensä ja bla bla bla. Että tää call out on yleensä niin helpoin ja tehokkain. Kova. Ehkä se asia, mistä mä oon yllättynyt eniten tässä politiikassa, en mä tiedä onko se yllättynyt, mutta tää vie niin paljon energiaa se, että niinku hankkii tietoa. Ja sit mun juttu on ollut se koko ajan, että okei, mä tiedän, että ne ihmiset, joita mä puhuttelen, koska mä kuulun myös niihin, ei tiedä paljon politiikasta, niin mä kelaan, että mun rooli on se, että mä otan tämän niin kompleksin tiedon vastaan, prosessoin sen itse ja pyrin tuomaan sen ulos sit semmoisella tavalla, että mä olisin ymmärtänyt sen vaikka 9-luokalla. Ja tossa mitä sä sanoit, että kun sä meet Vanun PJ:nä, sä olit silleen, että okei, ihan sanon mä pidän yhden puheenvuoron. Mielestäni se oli hauskaa. Sä sanoit sen silloin, kun se henkilö tuli sun kylään. Maria Veitola. Maria Veitola tuli kyläohjelmassa. Mä tein just sama strategia. Et mä muutin tänne stadiin. Mä olin niinku yllättynyt siitä, että mitä kaikkea sä voit tehdä niinku tiedekulmassa ja täällä pikkuparlamentissa, että kuinka paljon tietoa sä voit saada, jos sulla on vasta viitseliäisyyttä. Ja aikaa. Niin sit mä vaan niinku ahmin kaikkea. Se on meidän paikan päälle. Mä oon silleen, mä en sanomaan nyt niin typerän kysymyksen, sit mä kysyn ja sit se oikeesti niinku, se nostattaa sitä itsevarmuutta. Et tuo on aika hyvä tip. Mut just tää, että prosessoi tietoa ja sit yrittää tavallaan muotoilla sitä niin, että ihmisetkin tajuais silleen, niinku, että mistä on kyse, niin siis toihan on niinku sitä työtä, mitä täällä tehdään. Et musta tuntuu, että tavallaanhan niinku kansanedustajan työstä saa tosi vääristyneen kuvan julkisuudessa, koska se osa siitä duunista, mikä näkyy julkisuudessa, on se salikeskustelu. Ja se näyttää siltä, että siellä ne isot ihmiset vaan puhuu ja ne vaan puhuu ja kaikki meidän duunia on vaan se, että ulosantia. Kun suurin osa siitä työstä, mitä täällä tehdään valiokunnissa, missä sä istut hiljaa ja kuuntelet ja opit. Ja senkin takia on sanottu, että talon sisällä sanotaan, että hyvän kansanedustaja on sellainen, joka osaa esittää oikeat kysymykset. Kuulitteko? Ehkä se, mitä mäkin mietin koko ajan. Mä suoritin tässä muutama vuosi sitten toisen asteen opintoja. Mä suoritin yhdistelmäopintoja, eli amista ja lukiota samaan aikaan. Ja sitten mä näin, kuinka paljon amislaisten kouluarki muuttui lähestulkoon sietämättömäksi. Et jengi valmistumaan puhtaasti työttömyyteen siellä, koska ne ei saanut sitä opetusta, mitä ne haluaa. Yritykset ei halunnut palkata heitä, koska niillä ei sitä ammattitaitoa. TK ei halunnut palkata lähihoitajia, koska ne ei osaa perusasioita, että ihmisten henget on vaarassa. Ja samaan aikaan lukiolaisilla se arki ei muuttunut lähestulkoon miksikään. Ja sitten mä kelasin, että okei, mitä tällä taustalla on. Tietenkin myös kaikki muut. Eriarvoisuuden kasvu, mutta tämä ilmastonmuutoksen kriisin ratkaisemisen vastahakoisuus. Että kaikki haluaa puhua hurskaita, mutta sitten oikeasti näistä selistä ei ole mihinkään. Täällä talossa on istuttu monta kymmentä vuotta ja tämä samaa tavaraa on tuotu ulos monta kymmentä vuotta. Ja sitten ollaan silleen, joo kyllä pitää tehdä jotain, mutta mitään ei tapahdu. Sitten mä olin silleen, että okei, no mun syy, miksi mä valitsin politiikan versus kaiken muun, oli se, että on tiettyjä asioita, mitä haluaa saada tehtyä. Ja selvästikään näistä selistä ei ole mihinkään, niin se pitää kääriä omat hihat. Niin jos haluat saada jotain aikaiseksi, pyrit tekemään sitä. Mut mikä sun vinkki on? Minkä ihmeen takia ihmisten pitäisi A. kiinnittää huomiota millä lailla politiikkaa, B. äänestää ja C. varmistaa, että sit jengi tekee sen mukaan, mitä ne on sanonut?
Okei, nyt oli monta kysymystä. No siis ensinnäkin sen, että mitä mä oon tuolla yrittänyt sanoa, että tässä talossa istuu joka tapauksessa 200 ihmistä. Että jos me ei käytetä meidän ääntä, niin muut ihmiset kyllä käyttää. Ja silloin täällä on joka tapauksessa 200 ihmistä, joka käyttää valtaa, joka vaikuttaa myös meihin. Hyvin sanottu. Se valta on siellä kuitenkin, että kyse on siitä, että ollaanko me mukana ikään kuin taistelemassa siitä ja jotenkin ohjaamassa sitä järkevään suuntaan vai ei. Tämä on niinku sellainen, mitä mä oon yrittänyt aina sanoa ihmisille, erityisesti niille, jotka on vähän silleen, että no, menenkö mä äänestään vai ei ja onko tää mitään väliä. Sitten se, että pitääkö niinku ihmiset kiinni siitä, mitä ne lupaa vai ei, niin siis tietyt puolueet, sanoisin, että just tuossa suhteessa on puolueiden välillä tosi isoja eroja, todella isoja eroja. Okay. Et meillä on esimerkiksi tällä hetkellä niin ollut hallituksessa puolueita, joilla mun mielestä on niin Suomen ennätys siinä, että miten paljon vaalilupauksia voi rikkoa. Et Juha Sipilä, Timo Soini, no osittain myöskin Stubb aikoinaan, niin ne on kaikki ihan kirkkain silmin viime eduskuntavaaleissa ikään kuin vakuuttanut, että pienituloisilta ei leikata ja koulutuksesta ei leikata. Ja sitten tuli vaalit, tuli tämä hallituskausi, niin mistä ne on leikannut pienituloisilta ja koulutuksesta? Joo. Eli tavallaan niin se, mitä ja nyt ne sit yrittää jollain mielikuvapolitikoinnilla niin laittaa paljon rahaa kampanjaan ja tavallaan niin kuin, puhumalla jostain autoista ja lihansyönnistä, niin se silleen, että äänestäkää meitä jatkoon. Et on se vähän turhauttavaakin välillä, mutta sitten toisaalta et kyse on vaan siitä, että miten voidaan lisätä ihmisten poliittista tietoisuutta siitä, että mitä nämä päätökset on, mitä täällä on tehty ja mitä muita vaihtoehtoja on. Et kun ne on yleensä ne samat myöskin puolueet, jotka sit ajaa aika voimakkaasti tämmöistä, niin kun, ei ole mitään muuta vaihtoehtoa ja meidän on pakko leikata ja sitten me leikataan. Siis joo, mun mielestä on ollut tosi hauskaa tää, kun on... Mä sanon vielä, siis ihmisillähän pitää olla toivoa. Että jos meillä ei ole toivoa muutoksesta, siitä, että on niinku mahdollisuuksia tehdä parempaa politiikkaa, niin mä en ainakaan kestä edes elää tässä yhteiskunnassa. Et mulla ainakin, mä luulen, että yksi syy, minkä takia mä oon ajautunut politiikkaan ja pysynyt täällä, on se, että mulla on aina ollut kuitenkin, myös ennen kuin mä olin puoluepolitiikassa, niin oli kaikkia muita projekteja, joita mä tein, ja kansalaisjärjestötoimintaa ja muuta. Et mä luulen, että mulla on ainakin joku sellainen pakottava tarve vain tehdä jotain asioille, jotka on huonosti. Et se helpottaa mun olotilaa, että mä tiedän, että mä oon yrittänyt. Tosi hyvä, tosi hyvä. Mun mielestä on tosi hauska, että sä sanoit tuosta ennätyksellisestä niin kirkkain silmin valehtelemisesta. Tai se muoto olisi eri tavalla, mutta I'll just go with it. Niin mä vaan mietin, että kuin lyhyt ihmisten poliittinen muisti on. Tai kuinka lyhyenä luulee ihmisten pitävän sitä. Että silleen Petra Laiti, tämmönen saamelaisaktivisti, sanoi tosi hyvin silleen, että suomalaiset unohtaa, mutta saamelaiset aina muistaa niin kaikki niin leikkaukset ja kaikki epäoikeudenmukaiset, mitä niitä kohtaan on tehty. Ja sitten mä kelaan samaa esimerkiksi koulutusleikkauksessa ja niin kun otetaan pienituloiset, että ehkä voi olla silleen, että valtakunnan politiikan tasolla jengi voi lähteä kiertelemään ja kaartelemaan ja puhumaan vielä ihan muuta, mutta jengi kyllä muistaa, jos niiden arki muuttuu niin radikaalisti tästä tähän, niin noin lyhyessä ajassa. No mä toivon, että jengi nyt muistaisi, mutta se mikä ehkä on niin tiettynä riskinä tässä on se, että yleensä sit ne, joita leikataan, joita potkitaan päähän potkitut tyypit, niin sitten myöskin on ne, jotka menettää uskonsa kaikkeen politiikkaan. Et se on niin toinen sit iso, niin mitä mä aina pelkään, että kun monet, esimerkiksi Petteri Orpo eilisessä PI-tentissä oli se, että no mehän olemme kaikki olleet ulkoistamassa palveluita. Ja sitten mä olin, että emme me ole olleet. Että sä vois sanoa, että kaikki puolueet on tehnyt jotain, vaan sen takia, että tietyt puolueet on tehnyt huonoa politiikkaa. Että pitäisi myöskin pystyä tuomaan esille niitä puolueiden välisiä eroja, kun aika helposti se menee sit niin, että monet sit sanoo, että kaikki puolueet, kaikki päättäjät, kaikki poliitikot on samaa paskaa, että mikään ei tule muuttumaan. Sitten pitää sanoa, että älä usko niiden selityksiä. Älkää. Hyvin sanottu. Mut joo, itse asiassa meidän piti laittaa näissä eilisen koulupaneelissa 3 sanaa, että miten kuvailisi politiikkaa. Ja sitten mä laitoin sosiaalinen oikeudenmukaisuus, radikaali ilmastopolitiikka ja toivo. Että toi mitä sanoit, että ihmisillä pitää olla sitä toivoa, että me pystytään parempaan, tää on se parempi ja näin me niin mennään sitä kohti.
Et toi on niinku se perustavanlaatuinen asia, että minkä takia sitä politiikkaa edes yritetään tehdä. Mutta toi on hyvä, että sanoit siitä, että just ne niinku, jotka on jo maassa ja niitä tullaan vielä potkii, niin sitten unohtaa sen, että heilläkin on se valta. Ja heilläkin on se valta päättää, että ketä 200 henkilöä siellä istuu sitten. Ja sitten se voi ajatella myöskin niin, että kun me olemme niin monella tapaa epätasa-arvoisessa asemassa tässä yhteiskunnassa suhteessa niin kuin mahdollisuuksiin, suhteessa rahaan, suhteessa työelämään, kaikkeen. Mutta siellä äänestyskopissa niin sillä asunnottomalla on yhtä paljon valtaa kuin sillä rikkaalla pääomasijoittajalla. Tämä on ehkä ollut eniten sellainen tentti, missä mä haluan niin pommittaa kysymyksiä. Mä olin jo aamulla sellaisessa kunnon revolverihaastattelussa Alma Media-talolla, kun just se peitentti eilen loppui 11 ja sitten on niin adrenaliineissa sen jälkeen, kun sä olet pitkään suorassa lähetyksessä, että se kestää ennen kuin sä pääset niinku kiinni uneen esimerkiksi, niin mä oon ollut koko aamun silleen. Sitten mä tuun sinne ja sitten niinku alkoi pommittaa kysymyksillä, että oli tunnin semmoinen niinku. Sitten sä luulit, että sä pääsit rentoutumaan ja mä silleen, guess what? Sitten tulee ajakin rant. Ei, nyt mennään tosi pehmeeseen ja tosi niinku, viimeisimpään asiaan. Mä kysyn tätä kaikilta, jotka suostuu ränttää mun kanssa. Mä en tiedä, kuinka paljon sä bongannut ehkä mun kampanjaa. Me ollaan upotettu sen. Mun mielestä mä oon aika hyvin bongannut, että se näyttää tosi hyvältä. Kova! Kova! Mitä kelloa sulla on ollut meidän kampanjasta ja ylipäätänsä tästä ehdokkuudesta? No mä olin siis tosi iloinen, että sä lähdit ehdokkaaksi, koska se mitä sanoit niin kun toivosta, niin mun mielestä susta välittyy se. Ja se on ihan sairaan tärkeää, että mä en niin kun itse, mua niin kun masentaa sellaiset ihmiset, jotka suhtautuu politiikkaan sellaisena, niin kun, että, että ne on vähän kyynisiä. Että ne on vähän niinku reaalipolitiikkoja, kyynisiä ja sitten vähän niinku leipiytyneitä siihen juttuun. Ja musta tuntuu, että politiikassa ennen kaikkea kaivataan ihmisiä, jotka uskoo muutoksen mahdollisuuteen ja edustaa sitä toivoa. Sekä siistiä. Ja sit mun näyttää muutenkin vaan siltä, että teillä on hyvä meininki. Meillä on sika hyvä meininki. Jos meidän tiivi katsoo, että meillä on sika hyvä meininki. Se on itse asiassa kaikista tärkeintä, koska kukaan ei tee politiikkaa yksin. Kaikilla on se tukiryhmä, joka tekee ihan valtavan paljon duunia. Joo. Siinä pitää olla hyvä meininki. Mullakin on mun rivitalon kellarissa ollut jengiä talkoilemassa tienvarsimainoksia. Silleen, että liimailujulisteita vanerilevyihin ja sitten mennään yhdessä pizzalle. Se toi kuulostaa tosi kivalta. Okei. 14.4. äänestetään. Any last words? No äänestäkää toivojen muutoksen puolesta. Ja äänestäkää sellaisia ihmisiä, jotka myös niin kuin mikään ominaisuus ei ole niin tärkeä täällä kuin se, että uskaltaa olla oma itsensä. Ja uskaltaa seistä niiden omien arvojen ja mielipiteiden takana. Ei tähän voi lisätä mitään. Mun nimi on Ajak. Mä oon Liv. Ja tää oli meidän kiva rajat. Laittakaa kommenttia tuonne alas. Kiitos, jos katsoo näin pitkään. Ciao.